Eli heips. Aloitin nyt YouTube-kanavan, koska tää on kuulostaa ja näyttää ihan kivalta hommalta. Mulla on petsejä noin 10-15, koska aloitin keräilyn tässä kuussa. Olen alhaalta päin Suomea ja jee. Mua voitte kutsua ihan Miltsuksi, koska mun nimi on Mirja. Ja mä teen joskus sister-tagin ja vaikka best friend-tagin ja kaikkea tämmöstä. Kiitti, jos tilaatte mun kanavan. Tää on mun aloitusvideoiden aika hirveän huono, mutta tää kelpaa. Mulla on paljon kouluhommia ja mulla on huomenna tätsvärkkiä, eikä mulla ei huomenna koulu, joten huomenna voin kuvaa videota. Ja tätsvärkissä mun pitää tehdä muutama kotityö, sitten mun ei tarvitse tehdä enää mitään. Ja sitten mä lahjoitan kouluun rahaa. Joskus tulemaan ideitä esim. Jostain koulupäivästä tai synttäristä tai jotain tämmöstä. Mutta jos teillä on lisää kysymyksiä minuun liittyen, niin mielelläni vastaan kommenteissa. Mutta siinä ei olisi muuta kuin heippa!